Ja tänne eli se Eltasen nimittäin Lauri Kaikkilaisen valossa Laakkojen kaupassa vahvistaudumalla 1974. Ja tällä hetkellä Paula Lollainen muutti Oulastaan kautta runtaan mennessä 11.82. Siinä oli saada valotettiin 2.17.17 ja 2.22.22. Ja sitten saattaa metiinä peliä vielä Lahmonen kapsa plaksteet 16.25. Kaupan kielinen on luotteen 18.31. Ja niistä äsken merkeistä sitten kohti 200 metriä. Ja Perlaattelen kautta 2.40.65 ja 104.40. Ja sitten tulee viimeistä kahden riittävän tiedon jo kova vauhtia. Vielä Laakkonen kakkosen tulee, joka oli ollut tätä vaikka päivänä maailman otensa.
tilasto on 5.39.74. Sitten katsotaan rikostartoja, joiden on 6.14. Kyllä kyllä löytää ennenkin varmasti suunnistuva ryhmää. Viimeistään tulee jatkuvaksi paikata joutumisen sen tänään tässä vaarassa 5.29.25. Kymmenen sekunnin parasta vanhan leikaa, että on löysi kahdekin ja leikainen 5.35.3. Kolmen sieltä täältä 3. Siinä kiinnittää vaan niin seurasta arvoitella loppua 5.35.4. Tässä on tällä hetkellä 3 tästä tällä hetkellä 5 tästä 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 5